Hij gaat aan, zo is het. Ik wil wat niet meer passen. Ja, ja. De vanha kokonopukku, se on 70 ja sitä on niinku kartanolla kiinni. Silloin on täytynyt antaa uusi puku, ei muuten ole saanut yrittää. Nyt ei saanut yrittää. Se menee, tiedät, sinne niinku lukkiutuu. Niin, joo. Mä päätän käymään ja sit lasket heti, kun puku liittyy.